Joo, elikkä ollaan just tässä. Sain tossa pari päivää sitten sähköpostia, että pitäisi tehdä semmonen jouluvideo tohon tiedekunnan pikkujouluun, niin pitäisi sitten niinku nyt lähteä tekemään sitä. Ja tossa on justiinsa meillä loppunut luento, niin ajattelin noilta meidän AV-ryhmäkollegoilta käydä pyytämään sitten, että mä ajattelin, että tää on kyllä tosi hieno juttu, että varmasti lähtee tosi hyvin mukaan tää juttu, kun aina on ollut tosi hyvä ryhmähenki meidän porukalla ja muutenkin tosi mukavaa, että kerrankin on yhteishengellä jotain tällaista. Saa niinku tosi vapaasti tehdä tää homma. Joo. Siellähän ne on, eihän tässä muuta sitten kuin, että työroolit vaan jakaumaan ja tää homma hoituu ihan tällä, että eihän tässä muuta. Noniin. Hei, morjesta. Ootteko se saanut se sähköpostin siitä jouluhommasta, että ajattelin, että vois vaikka nyt heti alkaa tekemään, vaikka roolittaa tai silleen, että kenestä tulee ohjaaja, näyttelijä tai jotain. Että ootteko te nyt ihan perillä tästä hommasta? No mä voisin kyllä ilmoittaa, että mä en halua tässä projektissa millään tavalla mukana. Se ei sitten mennyt ihan niin kuin suunnittelin. Odotin vähän, että sillä olisi ihmiset sitten enemmän vähän syttynyt siihen ideaan, mutta tulihan siellä pari vähän semmoista kommenttia, että mä en halua tässä projektissa millään tavalla mukana. pikkusen ehkä vähän loukkasi. Sehän oli tosi hyvä, kun niitä oli vaan 5 siellä. Ja sitten kun se 4 tippuu. Ja eikä sinne se kolmaskaan niinku kuunnellut yhtään, kun se kellokin soi siellä. Ja mä ihmettelin, että miten se ei voi kuulla sitä. Hei, terve. Kiva, kun olette kaikki täällä. Hei, ootteko te miettinyt sitä jouluvideota? Siis lähdettäis tekemään sitä nyt. Mulla on tässä pari ideota. Vai mitä te sanoisitte? Ihan mukava tunnelma oli siinä alkuilla ja otettiin sinne muutama olutta ja sitten se tuli se pikkujoulutyyppi sinne, mä tiedän. Se ilta meni miten meni. Ai nyt vai? Mä en tiedä. Mulle kyllä ehkä nyt kävisi. Ei, mut siis vaikka huomenna. Tai silleen, että no joo, ei sitä todellakaan tänään tarvii, että tehdään vaikka huomenna se. Mutta jos vaikka idea olisi nyt. Kyllä se piti saada tehtyä ja voin kyllä luvata, että ei tuu ihan niinku ei tuu menee kyllä ihan ilman ongelmia tää projekti. Että se pitäisi olla niinku joulune ja sit siinä niinku pitäisi olla jossain määrin tää meidän taiteiden tiedekunta kanssa niinku, jollain tavalla ilmi. Et musta se olisi niinku ihan sellainen hyvä lähtökohta ja siitähän se on tosi helppo rakentaa. Tehdään vähän sen tyyppinen, sellainen parodioidaan sitä ja tehtäisiin niinku semmonen tosi kiva sellainen. Jengi tekee joululeffoja, niin se voi niinku kääntää täysin toisinpäin. Että se voi olla, niinku, mä ajattelin, että vaikka lännen elokuva, että siinä voisi niinku jengi vetää viskiä, mut musta se olisi kuitenkin silleen niinku tosi kiva, sitten, että siis jos siihen saisi niinku semmosen, siis kato, jos siihen saisi sellaisen niinku, ootteko te nähnyt näitä vanhoja noita Monty Pythoneita, että siihen saisi niinku semmosen tuntuma, sellaisen vähän semmoista niinku klassista hauskuutta saisi mukaan. Ei. Siis silleen, että joo, mutta siis joo, tosi hyvä idea, mutta jos tehtäis niinku silleen. Eikö meidän pitäisi jotenkin huomioida ne toisetkin koulutusohjelmat? Siis joo, kato, tehdään silleen, että kato, kuvolaiset vois olla semmosia pikkutontteja, silleen pimpeli, ja sitten graafikot vois olla vaikka poroja siinä. Joo. Ja sitten kato, me ollaan niitä lännemiehiä ja me ammutaan, kun ne on huumekaupasta jäänyt kiinni. Ja ne kaikki silpoontuu sinne pikkumuuseksi ja sitten meikäkin käy vielä. Joo, mutta onks muilla mitään ideoita? Entäs Antti? Tää on hanuurista tää teije. Antti. Joo, se on meillä
meidän AV-ryhmässä Antti. Mikä tää on tän topos? Topos. Mutta oikeesti sille, että kääntää se joulumeininki toisinpäin, että vetää siihen länkkää, tissei, huumeita. Silleen Ihan paskoja ideoita oikeesti. Vittu tissejä, länkkäreitä, vittu piparia ja joulupukkia. Morjes. Hei, Kalle, hei. Kalle, hei. Anol. Hei, hei, huomenna koulussa, luokassa mietitään nämä asiat. Aivan Oikeesti törkeetä ihan niinku selvitä. mä oon ainakin taiteilija, mä oon täällä vaan juomassa. Kalle, hei. Kalle, hei. Huomenna sitten nähdään kaikki luokassa vai mitä? Että siinä 9 aikaa aamulla. Vai mitä? Noniin. Niin, mutta siinä pitää olla vitusti sitä. Joo, Ja kyllä. ne tontut sitten kuolee. Mä en katso mitään. Kyllähän tää niinku tosi, vaikka aluksi oli vähän vaikeuksia, niin kyllä tää silti niinku mä uskon. Mulla on tosi hyvä fiilis, että tää vielä onnistuu. Että vaikka ne tulee hiukan myöhässä, niin kyllä ne kuitenkin aina tulee paikalle loppujen lopuksi. Että kuitenkin ryhmähenki on meillä tosi hyvä aina ollut. Noniin. Elikkä ensimmäinen kuvauspäivä takana ja ensimmäinen otos. Joo, hei. No niin, ottakaa nyt sitä joulumietä siihen. Vähän nyt sitä saadaan tähän tää joulufiilis. Ja niin, Kalle, hei, mikki näkyy kuvassa. Nosta sitä nyt ylemmäksi. Eiku vieläkin ylemmäksi. Ei, nyt ylös. No siis nyt se on liian korkealla, ei kuulu ääntä ollenkaan. Vittu, pistä nyt oikeammalle sitä sitten vähän. jumalauta Eikö pikkusen pistät vaan ylemmäs. Eikö nyt se vielä, pistä nyt, kato vähän oikeammalle. Eiku, siis tänne päin nyt vähän sitä vielä. Ei mennyt ihan nappiin, että siellä tuli vähän pientä sanaharkkaa ja Kalle, hei, Kalle. Kalle, hei. löin lättyyn ja kyllä se niinku helpotti saman tien. Noniin, hei, nyt tässä se on. Kattokaa se nyt, hei. Kattokaa. Tää on ihan sika hyvä. Kattokaa, miten tuohon tuli nyt tuo taiteellisuus ja joulu. Kaikki saatiin samaan pakettiin. Kyllä ei vittu, mä oon ihan saatana ylpeä. Ei helvetti. Ja noin. No lopputekstit vielä puuttuu, mutta muuten toi on kyllä musta ihan tosi tiukka hyvä paketti, vai mitä? Oliko se siinä? Siis miten niin? Siis siinähän se on, siis joo, törkeä hyvä. Hei.